Texonilla toimitaan niin kuin pääasiassa pääurakoitsijana niin kuin tämmöisiä hallejakin, kun rakennetaan toimitiloja, niin asiakas lähestyy meitä, käydään vähän läpi asiakkaan tarpeita, minkälaisia tarvitko toimitilassa, niin kuin just toimistoja vai pelkkää hallitilaa, kylmät, lämpimät hallit, katokset. Ja käydään vähän suunnittelua yhdessä siinä, ihan raakaa arkkitehtikuvaa. Sitten lähdetään työstämään siitä asiakkaan tarpeiden mukaan, lähdetään sitä kustannuslaskentaa tekemään. Ja siitä sitten kun löydetään hyvä ratkaisu, niin sitten lähdetään heti laittaa kuokkaamaan, kun lupa on tullut. Löytyykö monenlaisia eri kohteita just vähän pidempänä, että käydään sitten jossain kämpissä ja hotelleissa reissuhommia. Ja sitten on näitä läheisillä tehtailla pyöritään paljon, että on sitä korjausrakentamistakin siinä. Hyvä meininki on ollut aina, mukavat johtajat, mukavat kaikki, kenen kanssa tekee aina duunia. Hyvä ilmapiiri. Se olla tiimityöskentelijä, mutta pystyy itsenäiseenkin työhön. Hyvä fyysinen kunto, pääsee tekemään pitkää päivää halutessaan. Kaikille tervetuloa meidän Texonin upea tiimi. Loistava työpaikka. Minä ainakin olen tosi tyytyväinen. Liitty sinäkin meihin.